Joo, mulle tuli linkki, niin tämähän on tuttu kaveri, niin kuunnellaanpas vähän. Kyllä, uusi video. Se pottukoirasta voi sanoa ihan rehellisesti, että sillä on kyllä perkeleeni niin semmonen. Se vaan haluaa vaan esittää ja näyttää, että miten paljon hänellä on niinku rahoja. Semmonen leuhka tyyppi. Ihan saatana leuhka tyyppi. Kyllä. Tuo kalastusvideo. Ei mitään muuta tule kuin tuota vitun kalastusta koko ajan. Ei jumalauta, kukaan jaksa perkele katto. Jumalauta, ei kukaan jaksa katto tämmöstä niinku perkele. Pasi Viheroho, silläkin on aika niinku semmoista perusjuttua, mitä sillä tulla vaan sitä samaa koko ajan. Se ei vaihdu se video yhtä mihinkään perkele. Jumalauta! Joo, semmonen arvostelu. Se Paafin oli siinä semmoset arvostelut tehnyt. Minä laitan linkit siihen videoon ja annettaa nyt se Paafinille sitten sitä näkyvyyttä, kun se haluaa. Että ilmeisesti se Paafinille on sillä kanavalla itsellään parempaa settiä, niin pistetään nyt sitten linkit siihen, niin kaikki ihmiset saapuivat kahtomassa, että se Paafinin tuottamaa sisältöä. Tässä on ilmeisesti sitä aettua sisältöä, kun Sepan mielestä ei Pasille ja mulla oo, että meillä on sitä sammoa aina. Tämä on, että minä heilutan vappoa. Minä heilun vapaa käessä ja Pasi tekee mitä tekee ja näin. Niin. Tosiaan Sepalle semmonen homma, niin minäkin heilutin tuossa 9 kuukautta sitten toisenlaista vappaa. Ja se vapaa heiluttaminen johti siihen, että tuossa 2 kuukauden sisässä niin mulle syntyy poika, niin eikä sinä sitten Sepa voit katella siellä erilaisia videoita, kun vaihdellaan semmoisia sinappivaippoja vaikka. Mutta ei sinne mitään. Kaikenlaistahan tänne YouTubeen mahtuu. Ja Sepa on tosiaan vuodenpäivät nyt pärissy tulla minun kanavalla, että eihän tässä nyt, sehän nyt on samaa mitään mitä videota minä sinne tien, niin Sepa sillä tavalla tai toisella on pärissy. Muutaman päivän sitten se lähti kylläkin banaaniin sai, mutta banaanin johostahan se on vissiin nyt intoutunut nyt sitten videolinjalle. Mutta ei sitä mitään ihmiset. Käykkihän kahtomassa Sepan hienoa sisältöä ja minä jatkelen omia juttuja ja näin poispäin. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.